Social Justice Warrior eli SJW on pejoratiivinen termi, joka ei ole missään nimessä akateemisessa käytössä tai sosiologien käyttämä termi. Siitä huolimatta se on nykyään aika tärkeä sana, sitä käytetään aika paljon ja sillä luokitellaan ihmisiä ja sillä on käytännön vaikutusta siihen, miten sinua kohdellaan. Jos sinut nähdään Social Justice Warrioriksi, sinua kohdellaan eri tavalla kuin jos sinua ei pidetä sellaisena. Tämä on kannaltani tärkeää, koska toisinaan saan kuulla olevani sellainen, toisinaan taas kuulen, että miten nimenomaan en ole sellainen. Ja muutoinkin näyttää siltä, että nimenomaan se ihmisryhmä, joka käyttää tätä SJW-termiä, on jotenkin vaikeuksissa mun luokitteluni kanssa tässä kohden, mitä on hyvin kiinnostavaa, koska tämä on heille hyvin keskeinen käsite. Minua tietysti aina kiinnostaa selvittää, että onko syyte osuva. Ja toisaalta on myös tärkeää oppia, että onko tuossa oikeasti semmoinen termi, jolla on rationaalinen sisältö, jota järkevä ihminen lainkaan käyttää. Eli tässä on kaksi asiaa aina, eli osunko tähän määritelmään, ja sitten toisaalta onko tämä määritelmä itsessään kovin hyvä. Ja on ihan mahdollista, että joku tekijä tosiaan luo vaan tällaisen epämääräisen leimakirveen, jossa ei ole analyyttistä kunnon sisältöä, jolloin se termi on kätevä minulle, koska kun tämä jos tämmöinen selviää, niin sen jälkeen voi nähdä, että joka käyttää tämmöistä termiä on, joka diskreditoi sen koko sen väitteen, ja miten tämmöiset asiat menee läpi semmoisille ihmisille, joiden suullinen ja kirjallinen ilmaisu on jotain, johon ei ole tarvetta käyttää aikaansa, ja joiden suhde lahjakkuuteen on lähinnä se, että he ovat hyvin lahjakkaita näyttelemään jotain lahjatonta. Social Justice Warrior on sana, jota pidettiin aluksi siinä 2011 vuonna, jopa hieman positiivisena. Sitten se muuttui ironiseksi käsitteeksi, ja viimeistään Gamergatein aikana siitä tuli puhtaasti pilkkasana. Tämä on sinänsä ihan mielenkiintoinen asia, koska kun sä katsot tämän Social Justice Warriorin, niin sehän ei periaatteessa sano mitään kauhean pahaa. Eli periaatteessa mitä kauheata on siinä, että joku puolustaa sosiaalista oikeudenmukaisuutta. Ja tässä on tavallaan just se, että nämä termin konnotaatiot on etääntynyt siitä alkuperäisestä merkityksestä, ja oikeastaan tätä koko asiaa ei voi ymmärtää ilman näitä konnotaatioita. Nämä termin taustaideat ei ole eettisiä, mutta ei tietysti tarkoita sitä, että sillä ei voisi olla tämmöistä faktuaalista sisältöä, että se esimerkiksi kuvaisi jotain ihmisryhmää osuvasti. Eli se, että sitä käytetään herjausmerkityksessä, ei vielä merkitse, että se on tyhjän väärä termi, koska se herjaus saattaa olla vain epämiellyttävä totuus. Ja sen takia sitten täytyy vähän katsoa tätä termin sisältämää asioiden analyysiä ja miten hyvin se sitten sitoutuu esimerkiksi tieteelliseen ajatteluun. Social Justice Warrioriksi määritellään henkilö, joka edistää yhteiskunnan oikeusasioita progressiivisesti. Hän haluaa muuttaa vallitsevaa tilaa toisin sanoen johonkin suuntaan. Tähän sitten ytimeen laitetaan esimerkiksi homojen oikeudet, yleensä ottaen ihmisoikeudet, feminismi, monikulttuurisuus ja sitten tämä poliittinen korrektius. Ja tässä tietysti tuomio tulee yleensä näiden tunnusmerkkien kautta ja sen päälle sitten liitetään yleensä myös muuta. Eli tämä ei ole pelkästään termi, joka on ilmassa, vaan siinä nimenomaan on vielä lisämerkityksiä, jotka sitten kertovat, että mitä tarkoittaa, että joku on SJW. Tärkeimmät asiat vaikuttavat olevan se, että SJW tekee yksilönä itsekorostusta. Eli jos sinua tuomitaan SJW:ksi, niin ei sanota pelkästään, että sinä ajat näitä asioita, vaikka se onkin se, miten se on määritelty, vaan siinä nimenomaan esitetään, että siinä on taustateoria, että SJW ei ensisijassa aja hyvyyttä, vaan hän hyve signaloi, jotta hän pystyy olemaan muiden yläpuolella, eli hän on tähän vähän tämmöisiä elitistisiä. Toinen näkemys on sitten teoria, joka korostaa SJW:n poliittisia seurauksia ja tavoitteita, jos tärkein teoria on se, että SJW on hyökkäyksessä länttä vastaan. Tässä mielessä tämä oikeudellisuus on vähän hankala, koska ensimmäinen osa on se, että onko sillä määritelty kohde, ja sitten sen päälle vielä sitä rationaalista tasoa vähän niin kuin raskauttaa se, että onko nämä termiin liitetyt teoriat ja väitteet yhteiskuntatieteen todistamia vai eivät ole. Eli nämä on määritelty mukaan siihen baggageen, mutta ne on heitetty siihen aika löyhästi.
Ja jos me nyt lähestytään sitten näistä tunnusmerkeistä, niin on tosi ymmärrettävää, minkä takia mä jaan mielipiteitä sen suhteen, että olenko minä SJV vai en. Mä oon tavallaan ollut aika aktiivinen ihmisoikeusvalittaja ja mä olen jossain määrin alkeellisesti tunnettukin. Et mä oon esimerkiksi kirjoittanut paljon ateistien ja uskonnottomien oikeuksista uskonnonvapauslakiin viitaten. Olen myöskin tukenut esimerkiksi homojen avioliittoa sellaisella tasolla, että aito avioliitto on viitannut minuun. Samoin olen puhunut transihmisten oikeuksista oman kehon hallintaan aika paljon. Suhteeni feminismiin taas on sitten etäinen, ei vastustava, vaan nimenomaan sellainen, että mä en itse identifioi itseäni feministiksi hyvin avoimesti. Ja sitten toisaalta asia mutkistaa sekin, että esimerkiksi transkeskustelussa mä en ole kauhean vahvasti rupannut vetämään sitä, että yhteiskunnan pitää maksaa, vaan enemmän sitä, että yhteiskunta vaatii transihmisiltä prosesseja, kuten esimerkiksi sen steriloinnin ja muun vastaavan, jota en pidä asiallisena. Ja mun nimenomaan näkemys korostaa enemmän sitä, että tämmöinen sukupuolen korjausprosessi on kehonhallinnan muoto, joka on tavallaan eräänlaista laajennettua tatuoimista. Elikkä lävistykset ja tatuoinnit on tavallaan mulle aika oleellisia analogioita, kun mietitään siitä, että kuinka ihmiset määrittää, mitä heidän omalle keholleen tapahtuu. Ja sitten on tietysti se hankala puoli, että Wikipedian ylläpitäjänä olen yleensä ottaen siivonnut aika vahvasti tämmöistä poliittista korrektiutta viemäriin. Mä oon vastustanut termisiivouksia tosi ankarasti ja mulla on hyvin voimakkaasti mielipiteitä siihenkin, että esimerkiksi vitsejä raiskauksista voi olla ihan asiallista tehdä. Eli se aihe ei pilasta, vaan se käsittelytapa, se asenne, millä sen tekee. Eli jos sä vähennät siinä ihmistä tai hyökkäät heidän oikeuksia vastaan tai lietsot väkivaltaa tai vihaa, niin siinä vaiheessa se vitsi on huono. Mutta se ei tarkoita sitä, että jossain ei olisi semmoista vitsiä raiskauksesta, joka sitten olisi eettisestikin perusteltu. Sen lisäksi vielä tietysti se, että jos joku asia on eettistä ja hyväksyttävää, niin se ei vielä tarkoita sitä, että se olisi se ainut sallitun keino, eli periaatteessa hyvinkin järkyttävää materiaalia saa periaatteessa mun mielestäni sanoa ääneen. Ja mun mielestä asioita voi kutsua rumillakin nimillä, ja ihmisiä voi loukata käyttämällä loukkaavia termejä, se on sananvapauteen kuuluva asia. Mutta sitten on turhaa kuvitella, että sua itse asiassa kohdeltaisiin jotenkin silkkihansikkailla sen jälkeen. Eli kun lähtee poliittiseen epäkorrektiuteen, niin on turha vinistä, jos jotkut on silleen, että en halua olla sun kanssa tekemisissä, meidän lehden julkaisulinja ei hyväksy sun vihapuhetta, jne, jne. Eli toisin sanoen, jos sä itse rupeat käyttämään jotain, niin sitten on ihan turhaa ruveta kikkailemaan. Et esimerkiksi mä oon ollut huvittunut siitä, että mulle tulee toistuvasti semmoisia ihmisiä mun blogikommentteihin, jotka toisidentifioi mua hinttariksi. Ja sitten nämä samat kaverit heti perään on itkemässä, jos joku toisidentifioi heidät natsifasisteiksi. Koska se on epätotta ja siksi loukkaavaa. Spammivapaus ja sananvapaus menee kuule molempiin suuntiin. Samoin vastustan sitä, että sananvapaus muuttuu argumentin korvikkeeksi, eli monestihan poliittisesta korrektiudesta syytetään siinä, että ei osaa vaan sanoa asioita ja sitten silitellään. Eli asiat vaan ei muutu perustelluiksi tosiksi vaan sen takia, että ne saa sanoa ääneen. Ja poliittinen korrektius voisi vaatia kunnioittamaan hölmöjä, epätosia ja tyhmiä ja tilastomokia sisältäviä näkemyksiä, joissa on pelkkää vanlainen ruutoja, mutta jos ei, niin mutta mulla tasolla kunnioitus on ansaittava. Ja esimerkiksi, jos sä teet tilastomokia tai sä et tunne tilastollista aineistoa aiheistosta, josta puhut, niin sun kunnioitus on nollassa. Sun relevanssi on nolla. Sä saat puhua, mutta ei se tarkoita, että sua pitäisi kuunnella, sua pitäisi arvostaa tai että yhtään minkään pitäisi mennä sun asioiden mukaan. Jos sä oot hölmö, niin susta ei ole muiden ihmisten asioista päättämään. Ja siksi poliittista epäkorrektiutta rakastava ei voi yhdessä välissä itkeä, kun enkeli taivaasta mielipiteitään avoimesti sanovat sitten oksentaa heidän pyhien arvojensa päälle, kun he itse on sitten toisaalta niin poliittisen reteen epäkorrektisti sanoneet, että mitä sylki suuhun tuo. Ja tämä kaikki tietysti näyttää, minkä takia ihmisten on vaikea sanoa, että onko mä SJV vai en, koska mä olen hyvin poliittisesti epäkorrekti, mutta myös niihin tahoihin, jotka yleensä valittaa sitä, että nimenomaan heidän kanssaan erimielisyys tarkoittaa poliittista korrektiutta. Selvää on, että jos on, niin sitten tietysti tähän SJV:hen liittyvät teoriat on aika heikoilla, koska jos minä olen social justice warrior, niin siinä vaiheessa meidän tulee miettiä, että social justice warrioriin liittyy myöskin näitä tämmöisiä sosiaalisia teorioita.
Ja kun sä katsot mun käyttäytymistä, toimintaa, tapaa ja muuta, niin mä en tunnetusti harrasta eettistä itsekorostusta lainkaan. Mä en leiki olevani muita eettisempi. Itse asiassa voidaan jopa sanoa, että mä pahesignaloin, eli itse identifioin itseäni monien mielestä tarpeettomankin julmaksi, raaksi ja kostonhimoiseksi ja pelottavaksi. Ja tämä hankaluus korostuu tietysti sitten siinä, kun ruvetaan puhumaan viihteestä ja kulttuurista, koska kulttuurisodastahan tässä tavallaan on kysymys. Mä näen tämän SJV-keskustelun tämmöisenä kulttuurisodan jatkeena. Se oli vuosituhannen alkupuolella evoluutio-kreationismiväännössä aika monesti, ja nyt se on sitten vaan laajentunut, ja mukaan on sitten otettu vähän eri liittolaisia, mutta se ydinideaali on mun mielestä hyvinkin sama. Et mä en itse asiassa näe tässä tämmöisessä keskustelukulttuurissa oikeastaan muuta kuin aiheena muutoksia, että esimerkiksi uusateistien dissaaminen ja jossain määrin kreationismin puolustaminen on vaan sitten uudelleen kohdennettu, että se on nykyään vahvemmin sitten postmoderni feminismi tai joku muu vastaava, mutta ne perusasenteet ja jopa argumentit on hyvin samanlaisia. Nykyäänhän SJV-leiman saa erityisen helposti, jos kommentoi tietokonepelien, televisiosarjojen, elokuvien ja muiden vastaavien tarinoiden sankareiden rotuusukupuolia, rooleja ja muita vastaavia asioita. Moni konservatiivi on pitkään puhunut toisaalta sitten semmoisia asioita, joista Jordan Peterson nykyään mielellään esiin tuo. Eli tarinoissa sankaruus on usein liitetty jonkinnäköiseen järjestykseen, jossa sankari on tärkeä eettinen hahmo, joka on ihmisen ja Jumalan välimaastossa tavalla. Ja tämmöinen perinteinen konservatiivi on usein halunnut hyviä tarinoita, jotka antaa oikeita arvoja. Ja esimerkiksi antisankareitahan on perinteisesti dissattu, koska ne hämmentää tai rikkoo hyviä arvoja ja sankarit onkin likaisia tai jotain muuta vastaavaa. Ne on nähty kauhean tämmöisinä turmelevina. Mä oon ollut tässä viihteen kohdalla perinteisesti tosi konservatiiveja vastaan, koska he haluaa tervettä viihdettä, jossa sitten tosiaan nimenomaan korostuu se sankareiden hyvät arvot ja se tarina. Mä taas sitten haluan korostaa nimenomaan sitä, että mä oon aina arvostanut kauheasti antisankareita. Konservatiivien kanssa ongelmia on tullut hyvin harvoin lähinnä Punisherin kohdalla, vaikka tämä hahmo jos jokin on antisankari, mutta ilmeisesti konservatiivit rakastaa tuliaseita niin paljon, että lähes mikä tahansa menee läpi, jos siihen liitetään tämmöinen pro-asehenkisyys. Mä oon tosiaan aina pitänyt antisankareista, ja sen takia mua tietysti on varmasti pidetty edistyksellisenä liberaalina. Ja tämä tietysti sitten korostaa sitä, että mun olisi helppo laittaa se SJV-leima. Mutta toisaalta nimenomaan tämä mun antisankareista pitäminen on asettanut mut nykyään vastakkain semmoisten tahojen kanssa, joita taas sitten syytetään nimenomaan SJV-iksi aika vahvasti, koska syyn on ihan se, että kun tämmöisen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden mukaan lähdetään menemään ja ruvetaan siivoamaan näitä tarinoita, niin siinä yleensä tapahtuu nimenomaan muita juttuja kuin niitä, että se sankareiden sukupuoli tai ihonväri vaihtuu. Mulle nämä on aika irrelevantteja juttuja useimmiten. Pitääkö sankarin olla nainen tai jotain muuta vastaavaa, niin ne on mulle semmoisia, että ne ei ole mulle niin relevantteja. Mutta mun tulee usein skismaa näiden siivoojien kanssa nimenomaan silloin, kun tähän tulee niitä vaatimuksia siitä, että sen sankarin on paitsi oltava nainen, niin myöskin semmoinen, että se jotenkin pilkkaa naisia tai jotain. Ja nämä helposti johtaa siihen, että näitä hahmoja kuvataan aika silotellusti. Ja jos me nyt katsotaan esimerkiksi, minkä takia mä en ole tykännyt näistä uusista naishahmoista näissä Star Wars-elokuvissa, niin syyn on nimenomaan se, että ne on merisuuhahmoja. Ja mä en ole koskaan tykännyt merisuuhahmoista, mutta jos me silotellaan ja poistetaan sieltä kaikki tämmöiset loukkaavat jutut, niin syntyy hyvin helposti nimenomaan tämmöisiä merisuuhahmoja, jotka on äärimmäisen idealisoituja hahmoja. Nämä nimenomaan ei ole antisankareita, nämä kuvaa nimenomaan sitä, että on joku, joka on tavallisen ihmisen ja sen ideaalimaailman välissä. Ja tämmöinen perinteinen sankarihan onkin just semmoinen väkivahva, älykäs, asiat ratkaiseva suorittaja, joka sitten on nimenomaan taipumuksena siihen, että niistä tulee tämmöisiä merisuuhahmoja. Ja nähdäkseni tässä on just se ongelma, että mä en ole muuttanut mun näkemyksiä antisankareista ja sankareista mihinkään, niin ympäristö on nyt alkanut enemmän ehkä tuijottamaan siihen, että minkä näköisiä hahmot on, ja sitten tämmöinen arkkityyppinen merisuu on helposti hyökkäyksen alla vahvemmin, ja tässä mielessä sitten mua sitten nimenomaan ei helposti nähdä tämmöisenä SJV:nä, vaikka sitten esimerkiksi 5 vuotta sitten asia oli ihan eri tavalla. Ja tämä tietysti näyttää, että minun on aika vaikea suhtautua. En voi olla SJV, koska en pidä merisuista,
Mutta toisaalta mun arvoni on kauhean turmeltuneita ja haluan viihteeseen myöskin huonoja arvoja sankareihin. Ja nämä nimenomaan yleensä semmoisia, että nämä hahmot sotii kaikkea sitä vastaan, mitä judeokristillisyys on meidän kulttuuriytimeen tuonut. Että mulle Deadpool on onnistumisen maksimaalinen saavutus. Tässä on usein tietysti se, että jos joku konservatiivi esimerkiksi tulee mulle kertomaan sit näistä jutuista ja esimerkiksi syyttää, että mä olen SJV, niin hänellä on usein vahva asenne. Mutta vaikka sanoja itse on tosi vaikuttunut, niin mä oon itse ollut vaikuttuneempi jostain räkäklimpeistäni, joita on niistänyt nenästäni, koska niissä on oikeasti selvästi ollut enemmän yrittämistä ja ponnistelua kuin niissä kommenteissa, mitä mä tänne olen saanut. Asiaan voisi kuitenkin saada vastauksia miettimällä sitä SJV-termiä nimenomaan sitä kautta, että yhtään ei voida ymmärtää tämmöisenä tieteellisen konseptina, vaan se on nimenomaan termi, joka liittyy nimenomaan tällaiseen poliittiseen maailmankuvaan ja siihen poliittiseen maailmankuvaan liittyvään tällaiseen kulttuurisotaan nimenomaan. Ja sieltä löytyy sitten konteksti, jota kautta voitaisiin nähdä, että olenko minä SJV vai onko tällä SJVllä itse asiassa minkäännäköistä järkevää sisältöä tai onko se filosofisesti perusteltu. Eli mennään tämmöisiin vähän löyhempiin kriteereihin, että SJVllä ylipäätään olisi jotain mahdollisuuksia selvitä järkeviä ihmisten konsepteja. Karkeasti ottaen tämä viitekehys on seuraava. Vastakkain on kaksi maailmaa, ja usein tätä vielä vahvistetaan puolesta vastaan maailmalla, jossa olet joko jommalla kummalla puolella, tai vihjeetön, tai hyödyllinen idiootti, tai pihalla, koska ei osu näihin kategorioihin kovin siististi. Ja tätä on itsellenikin tarjottu selitykseksi, kun mä oon vähän lähtenyt tenttaamaan, että minkä takia olen tai en ole SJV, ja miksi se on ylipäätään keskustelun aihe tai vaikea asia jotenkin saada selville jossain tämmöisessä somekeskustelussa. Filosofisesti usein esitetään, että SJV on länsimaisia arvoja vastaan. Tässä vaiheessa voitaisiin sitten suoraan päätellä, että minä en missään tapauksessa voisi olla SJV, koska olen äärimmäisen vahvasti länsimainen ajattelija. Mulla usein tulee helposti eteen se justiinsa, että mä en ole kauhean nationalisti, eli mulla ei ole kauhean tärkeä tämä suomalaisuus, mutta mulla on kuitenkin joka tapauksessa äärimmäisen eurooppalainen identiteetti. Itse asiassa mua ei haittaisi, jos EU muuttuisi liittovaltiotyyliseksi systeemiksi, eli mulla on hyvin länsimainen eurooppalainen identiteetti. Ja sitten jos rupeaa niin kuin analysoimaan mun mielipiteitä, niin akateemisesti länsimainen ajattelu viittaa antiikin Kreikasta alkaneisiin perinteisiin, ja minun filosofiat nojaa nimenomaan länsimaisiin ajattelijoihin. Tosin siis on näissä pieniä twistejä havaittavissa, että vaikka mä oonkin tämmöinen popperguinelais sekamelska, jossa on sitten yhtäkkiä jotain poltaidalaisia twistejä, niin eräät blogini kolme sulkkumerkkiä ihmisten nimien yhteyteen laittavimmista seuraajistani ovat huomauttaneet, että monet kannattamani filosofit ovat sukunimensä ja taustansa kautta juutalaisia. Ja tämä nimenomaan korostaa sitä, että usein tässä puhutaan nimenomaan juudeokristillisistä arvoista. Ja tämä juutalaisuus-twisti on mun mielestä mielenkiintoinen, koska mä olen sekä länsimainen että äärimmäisen ilmeisesti juutalaisesta ajattelijoista vaikuttuva kaveri. Eli tässä mielessähän mä olisin sitten nimenomaan ei-SJV. Ja voidaankin nähdä, että tässä SJV-leimassa länsimainen kulttuuri ja länsimaiset arvot on tärkeä luokitelma, mutta oikeasti, kun tätä SJV:tä käytetään, niin tässä ajattelu länsimaisesta ajattelusta on huomattavasti rajoitetumpaa kuin tämä tämmöinen akateeminen ajattelutapa. Eli juudeokristillinen on oikeasti ainoastaan uudelleen nimeäminen näille perinteisen kulttuurisodan termeille. Eli toisin sanoen se on kiertoilmaus kristilliselle konservativismille. Eli siinä on vaan haluttu tuoda se juudeo siihen eteen, että saataisiin jotenkin akateeminen ja neutraali, että se ei olekaan kysymys kristinuskosta, koska nyt on ihan oikeasti vaan se, että kristinusko ei ole enää yhtä vahva tämmöinen autoritäärinen ihmisnuija kuin mikä se oli esimerkiksi 10 vuotta sitten. Itse kuvaisin asian siten, että SJV kategorisoidaan siten, että siinä on elementtejä, jotka paitsi, tai itse asiassa korjaan enimmäkseen, tekee muutakin kuin tiettyjä asioita sensuurin tai sananvapauden näkökulmasta. Itse asiassa, kun katsoo, niin sensuuri ja sananvapaus on semmoisia, joita manataan hyvin kontekstiin sidotusti, ja ne unohdetaan toisissa konteksteissa, ja voidaankin sanoa, että nämä eivät ole ne yleiset periaatteet, joita tässä ajetaan. Että ne on vaan periaatteita, joita nostetaan silloin, kun niistä on hyötyä omalle puolelle. Ja tällä asenteella on nimenomaan suhde poliittisiin näkemyksiin, jotka on se isompi kantavampi teema siellä taustalla. Eli SJV:hän on SJV vasta, kun edustaa
liberaalia, vihervasemmistolaista, suvakkineomarksistista postmodernismia. Takana on yksinkertaisesti hirmukahtia jaettu näkemys ihmisistä, jossa hyvien puolella on judeokristilliset arvot ja pahojen puolella arvotyhjiö. Hyvien puolella on individualismi ja vastapuolella totalitarismi. Omalla puolella rationalismi ja objektiivisuus ja vastapuolella relativismi. Omalla puolella biologinen sukupuoli ja vastapuolella postmoderni feminismi. Näkemykset muistuttaa kauheasti sitä perinteistä kristillistä lähestymistapaa, mutta asioita on vähän niin kuin uudelleen nimetty. Ja nimenomaan kristilliset arvot on helposti kiertoilmastu, niin että nyt puhutaankin länsimaisista arvoista, mutta ei sitten yhtäkkiä kaikista länsimaisista arvoista, vaan ainoastaan niistä, jotka kristityt on perinteisesti tykänneet. Lantaa juttu, että ateistien parissa on tosi paljon semmoisia tyyppejä, joita ei kannata ärsyttää, koska heidät voidaan valjastaa sotimaan yhdessä heidän kanssaan. Siksi kieltä on muutettu vähän samalla tavalla kuin ID-teoreetikot teki, kun kreationismi ei enää mennytkään poliittisesti läpi, kun tuli hyvin inhottavaa oikeustappio lakituvassa, niin sen jälkeen käytännössä copy-pastella muutettiin kreationismi intelligent designiksi ja ajateltiin, että nyt tämä on ihan uusi asia. Ehkä uusi nimi suunnilleen samalle, mutta ympäripyöreistetymmälle käsitteelle on se, millä ne haluaa ratkaista asiat. Oikeastihan tämä on vaan lähinnä sitä, että jos joku merkitys siinä alun perin on ollut, niin se modifioidaan tyhjemmäksi, epäeksaktimmaksi, epätieteellisemmäksi määrittelysisällöksi, koska nyt ei puhutakaan enää tästä, vaan meillä onkin joku tämmöinen ympäripyöreämpi konsepti. Judeokristillinen arvo on tässä mielessä ympäripyöreistettyä kristillistä arvoa, jossa yritetään jotenkin virittää tunnelmaa johonkin epämääräisen, epätäsmällisempään, koska no, se kattaa isomman, siinä on kristilliset arvot plus jotain muuta. Tämä on tietysti very, very cunning plan. Haasteena on tietysti sit se, että kun mietitään, miten tämä kontrolli ja järjestys kategorioidaan, niin voidaankin havaita, että tämä individualismi ja yksilön oikeudet on hyvin mielenkiintoinen asia. Ja itse asiassa tämä vastapuoli harrastaa totalitarismia, mutta kun itse harrastetaan totalitarismia, niin se onkin luonto, joka tekee sen totalitarismin. Tässä on aika monesti jonkinnäköinen tämmöinen luonnollisuuden konsepti. Esimerkiksi jos me ruvetaan miettimään uskontoa, niin vastapuoli ei tosiaan ole tässä perinteisessä kristillisessä arvomaailmassa ajatellut, että ateismi olisi minkäännäköisen uskonnonvapauden alla, koska teismi on luonnollinen konsepti. Homo religiosus, ihmiset yksinkertaisesti, vaan kaikki ovat hengellisiä ja uskonnollisia. Kristilliset arvot on nähty luonnollisiksi ja niistä kertominen on nähty sananvapausoikeudeksi, mutta sitten ateisteja on ollut ihan asiallista tallata, sensuroida ja estää niiden näkymyyttä, koska ne on mutiloineet näitä hyviä arvoja ja sen takia niiden vastustaminen on totalitarismin vastustamista. Ja sen takia tämä sensuuri on erilaista, koska me sensuroidaan totalitarismi. Näkemys onkin nimenomaan luotu sillä lailla, että luontevasti järkevät ihmiset ovat kristittyjä, joten uskonnonvapaus vaan tarkoittaa oikeutta kristillisyyteen. Ja poikkeaminen sitten on semmoinen, että sitä voidaan sensuroida, tallata, torjua, estää, kiusata, koska se on esimerkiksi tyhmyyttä. Eli sä et olekaan rationaalinen. Esimerkiksi kuuluisahko kreationisti Timo Tarvonen selitti minulle pari kuukautta sitten, miten hänen on vaikeaa uskoa, että en ole kääntynyt kreationistiksi luettuani kreationistien älykkäitä ja viisaita argumentteja. Hänen näkemyksensä ilmeisesti oli se, että mä oon jotenkin todella, todella tyhmä. Hän ei tietysti katso, että hän millään lailla rajoittaa esimerkiksi ajatteluvapautta tai uskonnonvapautta tai mitään muutakaan vapautta, koska hänhän vain korostaa rationaalisia arvoja. Mun kannalta ei toki sisällön kannalta, mutta ideaalina hän tietysti arvostaa tiedettä ja järkeä. Toki siis omasta mielestäni hänellä tätä rationaalisuutta on sen verran pieninä rippeinä, että jos nälkäiset kannibaalit avaisivat tämmöisen kreationismin kallon, sieltä tuskin löytyisi särvintä edes pienelle keksille. Idea on vähän sama tietysti siinäkin, kun me mietitään Jordan Petersonia nykyään. Hänhän luonnollistaa tämmöisiä poliittisia kategorioita esimerkiksi sillä lailla, että hän ottaa ytimeksi tämmöisen epäempiirisen ja tieteen ei todistaman jungilaisen arkkityypin. Hän näkee, että jos jokin hahmo on konservatiivien arvojen mukainen, niin se mukailee näitä tämmöisiä arkkityyppejä. Eli konservatiivien stereotyypit eivät ole stereotyyppisiä ideologisia hahmoja, vaan arkkityyppejä, jotka vetoavat syvään yleisinhimillisyyteen. Ja sitten sitä kautta tämmöinen arkkityypin mukainen elämä on semmoinen, että siihen ohjaaminen ei ole dominanssia. Esimerkiksi Petersonilla on tämmöinen self-help book, itseapukirja,
jossa hän nimenomaan komentaa ihmisiä, eli ihmisiä opetetaan siivoamaan huone, heitä komennellaan tosi laajasti muutenkin sen suhteen, miten kunnollinen länsimainen ihminen siivoaa, elää elämäänsä, suhtautuu kritiikkiin, kasvattaa lapsia ja niin edespäin. Ja tämä on hyvä, koska hänen kirjansa auttaa näitä hädänalaisia ihmisiä, joilla menee huonosti ja jotka ovat sorrettuja ja syrjittyjä. Ja tämä tämmöinen komentelu ei ole totalitarismia missään nimessä, vaikka se antaisi kuinka tarkat ohjeet siitä, että miten sä elät elämän niin kuin kädestä pitäen, että teen näin. Tämä ei ole totalitarismia, koska sitä oikeutetaan nimenomaan sillä tavalla, että ihminen vapautuu näihin arkkityyppisiin käytösmalleihin. Ja siinä mielessä tämä on aika kiinnostava, koska Jordan Peterson on esimerkiksi luokitellut näitä Disney-elokuvia sillä lailla, että osa niistä sitten mukailee konservatiivisia arvoja, jolloin ne on luonnollisia ja arkkityyppien mukaisia. Ja sitten taas arkkityyppejä rikkovat antisankarit tai Frozenin tämmöiset feministiset tarinat ovat hänelle puhtaasti ideologisia, koska ne kontrolloivat ihmisiä hänestä epäluonnollisella tavalla. Ja hänen kannattajiensa mukaan näyttää olevan niin, että jos joku ei näe tätä asiaa samalla lailla kuin Jordan Peterson, on tyhmä, koska kaikki on niin ilmiselvää, jos on tutustunut Jordan Petersonin maailman fiksuimpiin argumentteihin. Tämä on hirmu mielenkiintoinen pohjatausta tähän, koska tässä selvästi näkyy jo se, että tämä tämmöinen kontrolli ja vapaudet on tavallaan ajettu sille, mutta sitten jos vastapuoli haluaa tehdä jotain, niin se on totalitarismin ajamista. Ja tämä tosiaan näyttää vahvasti siltä, että tämä tämmöinen SJV on katsottava nimenomaan tätä kautta. Ja tämä johtaa osittain siihen, että minulla on esimerkiksi todella vaikeaa yhä edelleenkään luokitella mitenkään tähän SJV:n ulkopuolelle tai sisäpuolelle. Sillä, jos mietitään sitä, että olenko mä esimerkiksi valistusaatetta ajava individualisti, niin ehdottomasti. Mutta toisaalta mä olen nimenomaan siis kientisti, jota ei pidetä SJV:nä nimenomaan sen takia, koska puhun aika paljon tieteellisistä maailmankuvista ja rationaalisuudesta nimenomaan positiivisena asiana ja jopa tavoitteena niin itselleni kuin mahdollisesti muillekin. Joten taatusti tässä mielessä mua ei liitetä postmoderneihin mitenkään, koska no, en ole sellainen. Mielenkiintoista toki on se, että monelle riittää se, että arvostaa enemmän järkeä kuin se, että olisi oikeasti järkevä tyyppi. Ja sen takia mä esimerkiksi törmännyt semmoisiin tyyppeihin, jotka oikeasti käyttää postmodernia viitekehystä puhuessaan vastapuolesta, koska ilmeisesti se, että nämä tyypit itse identifioituu vastustamaan postmodernia ja he myy itseään järjen ja totuuden ystävänä samalla, kun he heittää lähinnä ad hominem pohjasta uudelleenjaottelua, joka on lähinnä olkiukottamista, niin se ilmeisesti riittää siihen, että heitä ei luokitella SJV:iksi, vaikka he käytännössä elää postmodernismia, he elää ja hengittää postmodernia ajattelutapaa. Ei tietysti ihme, aika monet SJV:tä käyttävät on semmoisia, että heille lukion matematiikkakin on jäänyt suorittamatta ja asioita on opittu järjen ja tieteen ulkopuolella jossain elämänkoulussa, jossa logiikan muotovaatimukset on norsunluutorneilua, jota elämästä vieraantuneet snobielitistit harrastaa, koska heillä ei ole mitään kontaktia oikeaan elämään ja oikeaan järkeen ja totuuteen. Mutta joo, mä olen kuitenkin joka tapauksessa niin vahvasti tämmöisen rationaalisen tieteellisen maailman sävyttämä, että kukaan ei voi oikeastaan sanoa mitään muuta kuin, että mä olen äärimmäisen moderni tyyppi. Ja moderni tässä yhteydessä on nimenomaan tämmöinen filosofinen modernismin ajatus, jos tavallaan on semmoisia epäkohteliaita egoistisia kuin Voltaire. Ja toisaalta sitten edustan nimenomaan yksilön vapauksia korostavia suuntauksia, joita moni sitten vähän niin kuin pitää degeneroituneena, mutta niiden tausta on nimenomaan tämmöisissä ihmisoikeusajatuksissa, jotka on esimerkiksi YK:n taustalla, jotka taas sitten on hyvinkin valistuskeskeisiä, eli ihmisoikeudet ei enää tulekaan Jumalalta ja johonkin kirkkoon kuulumisen kautta. Ja kaiken kaikkiaan mä oon tosi valistustyyppi jo sitäkin kautta, että mä oon libertiini. Et jopa mun seksuaalinen degeneraatio on nimenomaan semmoinen, että se on sidottavissa valistusajatteluun. Ja jossain mielessä tämmöinen Desaden tyylinen ajattelija kaiken tämmöisen hyvinkin muutaisen degeneraation syövereissä on semmoinen, että mä en ole saadelainen, mutta se on kuitenkin tavallaan vaan nurkan takana. Että ihan hirveitä muutoksia ei tarvitse saada, että tämä mun libertiinius olisi sitten mennyt ihan puhtaaseen saadelaisuuteen. Ja näkisinkin tosiaan sen, että kun me mietitään, miten maailma toimii, niin tiede on mun mielestäni tosi vahvasti se, miten asiat toimii. Ja tässä mielessä kukaan ei miellä mua postmodernista feministiksi esimerkiksi oikein mitenkään.
Ja sitä kautta kukaan ei sitten kauhean helposti haluaisi antaa mulle SJV-leimaa, koska sitä SJV-leimaa ei enää olisikaan postmoderneihin liittyvä ominaisuus. Mutta toisaalta sitten mä näen myöskin, että tiede antaa erinomaiset vastaukset myöskin siihen, että millä lailla me voidaan modifioida sukupuolielimiämme kirurgisesti, ja miten voidaan modifioida meidän ruumista hormoneilla tai jopa geenimanipuloinnilla. Ja nämä kaikki on tieteen kysymyksiä. Ja tiede toimii näissä jutuissa aika hyvin, ja tämä on tietysti sit jotain, joka on oikeasti varhasta modernismia. Mutta sitten toisaalta meidän on otettava huomioon David Hume ja sen vaikutukset modernismiin myöskin, koska tämä on mun mielestä tärkeä tässä myöhemmässä analyysissä. Kun me mietitään David Humea, niin hän reagoi nimenomaan tähän varhaiseen modernismiin, ja hän huomasi, että etiikkaa ja induktiivista todistamista koskee tietyt ongelmat, jotka sitten on tietysti vaikeita, jos meillä esimerkiksi on ihmisoikeuksia ilman Jumalaa tai meillä on luonnosta selvitettäviä luonnonlakeja ilman teologiaa. Eli tämä teoretisointi onkin se, että me ei enää havaita induktioita sellaisena, vaan me ainoastaan koetellaan induktioita. Ja tästä tulee esiin sitten uusia ongelmia. Ja logiikka tavallaan tässä kohden kumen kautta näyttää heikkoutensa oman itsensä kautta. Tosi siis vähän niin kuin tyhmät ihmiset näyttää oman tyhmyytensä oman toimintansa kautta. Tämä Humen filosofia voidaan asettaa eräännäköiseksi nyrkkisääntöiseksi jakajaksi, kun mietitään, että mikä on varhasta ja mikä on myöhäistä modernismia. Eli vanhanen modernismi ei ole reagoinut Humen filosofiaan mitenkään, kun taas sitten jälkimoderni maailma puolustautuu Humen filosofiaa vastaan. Myöhäiset modernistit on sanonut, että asioihin voidaan ottaa kantaa Humen puutteesta huolimatta, mikä on siis ironista kyllä myöskin se, mitä Hume itse ajatteli. Ja mä itsehän olen aika humeläinen ajattelija itse asiassa myöskin. Ja tämä tämmöinen asioihin ajattelu siitä huolimatta oli tavallaan se, mistä ne lähti nämä ja modernit ihmiset. Eli nousee esiin esimerkiksi yhteiskuntafilosofi Karl Marx, jonka mukaan rationaalisilla ja materiaalisilla konsepteilla voidaan ennustaa ja käsitellä yhteiskuntatieteitä. Sigmund Freudin mukaan on universaali ihmisyys, jota voidaan ymmärtää tieteellä, ja unet ja psykoanalyysi olivat keinoja tutkia psyykeä, oli alitajunnan tapaisia konsepteja, joita voitiin mallintaa, ja sitten voitiin ajatella, että mitä se unessa nähty inopaloista sitten tarkoittikaan. Ja näin ollen hänen mielestään nimenomaan tällaisilla ei-yliluonnollisilla teemoilla voidaan ymmärtää semmoisia juttuja, jotka oli aikaisemmin nähty vaan teologisen sielutieteen osaamisalueeksi. Näistä moderneista löytyy myöskin tämä Herbert Spencer, jonka mielestä evoluutio avasi ikkunan ihmiskuntaan. Ja sitten osaat myöskin Margaret Mead, joka esitti, että ihmiskunta voidaan käsitellä tällaisena universaalina. Ja näillä asenteillahan sitten, mitä Mead esitti, niin on vahvoja kumpuja esimerkiksi aika moniin nykyaikanakin vaikuttaviin feminismin suuntauksiin. Ja nämä kaikki tässä on moderneja hahmoja. Mulla itselläni on vähän etänä ja vaikea suhde näihin myöhäismodernin ajan kehitelmiin. Mutta tämä on kuitenkin hyvä jakaa, että nämäkin on moderneja, koska heillä nimenomaan on tämmöinen valistusajattelun jatkaminen Humen antamista haasteista huolimatta heidän toimintansa ytimessä. Ja tälle myöhäismodernille vastavoimana taas on sitten postmoderni, kuten Derrida, Foucault, Rorty ja muut vastaavat postmodernit ajattelijat. Ja postmodernille ei mun ajattelussani ole merkittävää roolia edes vihollisina. Että niillä on jotain ihan kiinnostavia huomioita, mutta mä en tavallaan pidän niitä semmoisena asiana, jotka nyt vaikuttaisi ihan hirveästi siihen niin sanottuun tiedeverkkoon, eli toisin sanoen ne ei edusta tietämistä saman täydessä mielessä minulle, ja niille ei tätä kautta ole hirveätä roolia oikein missään. Ja näin ollen, jos joku esimerkiksi puhuu siitä, että SJV on postmodernia ja rinnastuu relativismiin ja valistusvastaisuuteen, niin heillä useimmiten henkenä on nimenomaan se, että he ei ajattele tälleen moderni, postmoderni ja ottelun mukaan ollenkaan, vaan se on nimenomaan se, että jos joku rikkoo näitä perinteisiä arvoja vastaan, niin se on degeneraatiota. Ja kun se on degeneraatiota, niin siihen ei suostuta näkemään arvoja taakse, vaan se nähdään nimenomaan arvotyhjönä. Eli esimerkiksi, jos sä ajattelet uskonnon vapautta, jossa sä saat olla ateisti, joka pilkkaa Jumalaa, niin moni näkee, että tässä pilkataan pyhiä arvoja ja vastapuoli on ainoastaan kuvainraastaja ja siellä takana ei voi olla mitään arvoja, kuten esimerkiksi tieteellinen maailmankuva tai asioiden todistusvaatimus ennen kuin niitä saa ottaa relevanttina konseptina, jonka avulla ohjataan yhteiskuntia tai mitä tahansa vastaava sananvapautta tai mitään muuta. Se nähdään nimenomaan ei näiden arvojen kautta, millä nämä ateistit oikeuttaa tämän toimintansa, vaan nimenomaan sitä kautta, että kun se repii alas meidän arvot, niin vaihtoehtona on vaan se, että mitään arvoja ei edes ole. Ja tämä tietysti sitten on se kikka,
millä lähestulkoon kaikki liitetään siihen postmoderniin, ja esimerkiksi minkä takia tämä relativismi ja arvotyhjiö nousee esiin semmoisissa konteksteissa, mitkä on äärimmäisen moderneja. Ja tämä tavallaan näkyy ja vahvistuu just siinä, että heille on tosi tärkeää luoda tämmöinen lokero, ja sitten lokeroida tämä nimenomaan sellaisiin asioihin, jotka rinnastuu tähän klassiseen skeptismiin, jota esimerkiksi tämä Hume edustaa. Eli ajatuksia, joissa kyseenalaistetaan läpivarmoja totuuksia, ja sitten tämä vastustus on tosiaan semmoinen, että se nähdään niin kuin totuuden murskaamisena eikä totuuden varmistamisena, ja tätä kautta sitten syntyy tämmöinen epäakateeminen näkemys, joka voidaan tajuta, ja sitä kautta voidaan esimerkiksi ymmärtää, että miksi tämä Hicks tekee niin omituisen ajattelun, kun tekee jaotellessaan ihmisiä vihollisia ja puolella olemiin siinä hänen postmodernismia koskevassa teoksessa. Hänhän näkee äärimmäisen moderneja filosofeja postmoderneiksi. Hicksin käsittelyssä esimerkiksi Kant muuttuu postmodernismin kulmakivihahmoksi, mikä on tosi omituista, kun sä ajattelet Kantin ja Kantin suhdetta valistukseen. Ja voitaisiin jopa nähdä, että ajatus siitä, että jokin on samanaikaisesti postmoderni ja marksilainen on vähän sama kuin puhuisi kolmikulmaisista ympyröistä, mutta siitä huolimatta tämmöinen kulttuurimarksismi, postmoderni kulttuurimarksismi on tämmöinen ihan käsite, mitä heitellään, että postmodern marksismi, niin kuin what the fuck, filosofisesti ei mitään järkeä tässä, yritetään liittää yhteen konsepteja, jotka on loogisesti yhteen asettamattomissa, mutta kun me ymmärretään, että tässä takana on oikeasti tämmöinen poliittinen uudelleennimeämisprojekti, niin me voidaan ymmärtää, että tämä jaottelu ei oikeasti noudata tätä moderni-postmoderni jaottelua lainkaan, vaan siellä on päinvastoin just se, että halutaan ajaa esimoderneja arvoja teeskennellen, että ne on moderneja arvoja. Ja tämä muutos on nimenomaan se, mikä oli esimerkiksi vahvasti näkymissä siinä, kun yökkreationismista luovuttiin ja ruvettiin puhumaan intelligent designista. Tässä on tämä täsmälleen sama asioiden uudelleen nimeämishörhöttely käynnissä. Ja tämä on mielenkiintoista, koska mä olen äärimmäisen vahvasti tämmöinen Skepsis ry-skeptikko ja elän kuitenkin samanaikaisesti sitten tämmöistä Humen jälkeistä maailmaa, niin moni tietysti näkee, että mä olen semmoinen, joka puhuu niin paljon totuudesta ja rationaalisuudesta, että mä ei voi oikein millään luokittaa SJV:ksi, mutta sitten toisaalta koko ajan tekisi mieli, koska mun ajatukset etiikasta, vaikka ne nojaakin moderniin konseptiin, niin ne on kuitenkin semmoisia, että ne on liberaalien mielipiteitä. Eli vaikka mä nostan modernista pohjasta ja modernilla mekaniikalla mielipiteeni, niin ne koetaan postmoderneiksi helposti just sen takia, että tärkeämpää on se, että millä puolella on ja mitä mieltä on, kuin se, että millä lailla sinne on päädytty. Eikä konservatiiviuskaan ei enää tarkoita sitä, että koetellut asiat tai nämä pysyvät arvot tai jotain muuta, vaan se on nimenomaan se, että sulla täytyy olla nämä tietyt mielipiteet näihin tiettyihin poliittisiin kysymyksiin, että sä olet meidän puolella. Ja tämä on tavallaan se, että kun politiikka on politiikkaa, politiikka on käytännöllisyyttä, käytännöllisyys on sitä, että saadaan tiimit mukaan ja tiimit tekee päätöksiä, jotka on juridisia päätöksiä, jotka sanoo, mitä tehdään, mitä ei tehdä. Ja kun me ruvetaan miettimään tätä, niin nämä on pelkästään kannanottoja johtopäätöksiin ja tällaisessa ilmapiirissä ei välitetä totuudesta tai muusta vastaavasta, eli unohdetaan mekaniikka, millä se ajattelu tuotetaan, kun taas mulla on nimenomaan se, että ollaksesi rationaalinen, sun on käytettävä näitä tiettyjä ajatteluperiaatteita, sun on käytettävä metodeja, järkevyys on metodi, ei, että sulla on oikeat mielipiteet, ja tämä on tavallaan se, mikä on isoin syy siihen, että mua on samanaikaisesti todella vaikea liittää sassis varjoreksi, mutta sitten toisaalta koko ajan tekisi mieli, koska se mekaniikka, mikä mulla on, on alleviivatun moderni ja semmoinen, että sitä ei voi liittää siihen teoreettiseen viitekehykseen, millä selitetään, että mitä SJV:t on. Mutta samanaikaisesti mun mielipiteet on just niitä mielipiteitä, mitä SJV:t yleensä tuppaa heittämään maailmaan, jolloin mun tekisi mieli nimenomaan liittää siihen kategoriaan, mutta sitten jouduttaisikin tunnustamaan, että tämä teoria siitä, että mitä tämä SJV tarkoittaa, olisi heitettävä roskiin. Ja aika harva ihminen tunnustaa, että he kannattaa idiotismia. Ihan suoraan sanoa, että heidän on vaikea ymmärtää, että järkevä ihminen on se, joka tulee mielipiteensä kanssa, kuulee sitä vastaiset mielipiteet, muuttaa mielipiteensä, on sen jälkeen järkevämpi ihminen. Se on nimenomaan se, että järkevä ihminen alusta asti ollut oikeassa. Mä en tosin ymmärrä, mihin sitä tiedettä ja logiikkaa tarvitaan, jos asiat kerran on vaan suoraan sulla niin kuin miettimättä päässä. Ja tämä on tosi hankalaa, etenkin jos me ruvetaan miettimään epistemologiaa, sillä
tällaisessa hiksiläisessä määrittelyssähän mä esimerkiksi olen postmoderni. Sen takia, että hiksin tapa määritellä asiat on hyvin, hyvin, hyvin hämärä. Ja esimerkiksi mähän olen samannäköistä pragmatismin jatkua, mitä Jordan Peterson edustaa. Tosin siis Jordan Peterson ei ole guinealainen, ja hän on korvannut sen avoimesti psykoanalyysikeskeisemmällä ja niitsekeskeisemmällä filosofioinnilla, joka on siis huomattavasti vähemmän empiiristä. Eli jos mä oon ymmärrettävissä sille, että mulla on pragmatismi, jonka taustalla on kuinalainen tiedeverkko, niin Peterson taas on ymmärrettävänä pragmatistina, jonka taustalla on ajattelu siitä, että me ylätään tämmöinen tiedeverkko ja ottaa sen tilalle tämmöinen jungilainen arkkityyppiajattelu, jossa ihmiset mallintaa maailmaa ja löytää siitä järkevyyttä ja säännönmukaisuuksia tämmöisen evoluution heihin ohjelmoiman havainnointiprosessoinnin kautta. Ja tätä kautta syntyy sitten meille tämmöisiä ajattelun ja hahmottamisen konsepteja, jotka on enemmän kuin totta. Nimenomaan siinä mielessä, että ne on pragmaattisesti katsoen järkeviä tapoja elää maailmassa. Että ne on meidän faneronissa, on ne sitten objektiivisesti ja perimmiltään totta tai ei. Ja tämähän on just se Jordan Petersonin perustaustafilosofia, mikä löytyy, jos lukee hänen mestariteoksensa, joka ei ole se hänen elämänhallintaoppansa. Ja tämä Hicksin tapa ajatellahan löytyy aika monesta paikasta. Esimerkiksi Tapio Puolimatka on esimerkiksi vaatinut, että ollakseen tieteellinen ja rationaalinen tulisi noudattaa Alvin Plantingan varrantehtoa. Eli toisin sanoen ei ole mitään tilaa millekään epäille, sun on oltava täysin varma. Se on suoraan sellaista skientismia logisen positiivismin alkuajahengeissä, missä on just tämä René Descartesin ajatusmaailma siitä, että ensin sä luot sen epäilyn ja sitten sä lyöt sieltä sen ytimen, josta sulla on varma tieto, ja sen pohjalta sä sitten rakennat rakennelma, jonka kautta sä voit sitten selittää kaiken. Eli René Descarteshan halusi nimenomaan, että kaikki on rationaalisesti selitettävissä, ja sitten Alvin Plantingan varanto on tosiaan jatke tälle. Tämä on sinänsä ihan kiinnostava juttu, koska esimerkiksi mulla on ihan suoraan se, että mä oon pragmatisti, ja se alleviivaa sitä, että varrantehto on turha, koska sitä on mahdotonta saavuttaa yhtään millään, edes sillä teologialla. Ja siksi suurimmat osat on nimenomaan sitä, että se on ihan täysin irrelevantti tematiikka se, mitä tämä varrant tuo esiin. Että siinä on ihan epäkäytännöllinen totuusmäärittely näin sanotusti. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen, koska Hicksin kirjan mukaan tämmöinen ei-varrant-tyylinen ajattelu on nimenomaan postmodernia, ja mun skientismihän on nimenomaan sit tässä kulmassa äärimmäisen postmodernia, ja sitä kautta joku voikin sanoa, että ahaa, sä oot sittenkin SJV. Että et täältä löytyykin, tämä mun rationaalisuus on vääränlaista, se on huonosti nimettyä, ja mä oon tyhmä, mä en ymmärrä, että mä en oikeasti olekaan rationaalinen, ja tätä kautta musta saataisiin taas tämä SJV-leima mun päälle, ja sitten mä voitaisiin kutsua social justice warrioriksi. Mutta sitten taas tietysti, jos me ruvetaan miettimään tätä, niin miten käy Jordan Petersonille, joka nojaa vielä enemmän tämmöisiin jälkimoderneihin ajatteluihin, jotka on vielä vähemmän sidoksissa. Eli tässä vaiheessa, jos mä oon SJV, niin Jordan Peterson on vielä enemmän SJV, ja tämä tuntuu olevan se perusongelma, mikä tässä tulee vastaan. Kaikki ne tavat, joilla minusta saa social justice warriorin, on semmoisia, että Jordan Peterson on vielä kovemmin social justice warrior, paitsi yksi, se, että kannattaako konservatiivisia arvoja niin, että on konservatiivi poliittisesti vai ei. On unohdettava kaikki totuudet, on unohdettava kaikki epistemologiset filosofiat, on itse asiassa unohdettava myös ihmisoikeusfilosofiat. Tämä kaikki on tässä jo käyty. Jäljelle jää oikeasti vaan se, mitä mä oon tässä hokenut, eli kulttuurisotanäkökulma. Eli tämä tämmöinen SJV on vaan uudelleen nimetty vihollinen sille uusateistille viholliselle, mikä on ollut konservatiivikristityillä aikanaan vastustamisen kohteena. Mutta nyt he on tajunnut, että he ei voi voittaa näitä uusateisteja, joten heidän on saatava osa heistä edes puolelle. Ja tämä tosiaan alleviivaa just sitä, että minkä takia tämä Hicksin teos on tosi susi huono, koska se on tosiaan semmoinen, se kategorioi asioita mukamas filosofisesti ja epistemologia mielellä, mutta se kuitenkin sit oikeasti lokeroi asioita lähinnä just sitä kautta, että mitkä johtopäätökset on, eikä sitten kysymys olekaan enää metodista tai sitä, että oletko sä rationalisti. Ja tämä kaikki kuvaa sitä, että miten tämä mun luokittelemisen vaikeus johtuu nimenomaan siitä, että tämä koko postmoderni neomarksilaisuus on leimakirves, joka on määritelty äärimmäisen asenteellisesti ja jopa sillä lailla, että siinä on käytetty semmoisia konsepteja, joita ei voitaisi järkevästi edes pitää yhdessä ilman hirveätä mutilointia. Eli he on luoneet postmodernisti ihan uudet käsitteet itselleen, mitä he käyttää. Ja tämäkin on tehty sitten huonosti. Ei ole mikään ihme, että jos luo huonon konseptin,
niin syntyy sitten semmoinen tilanne, jossa on lähinnä se, että mitä sä haluat ajaa sun agendalla, se, että voidaanko sitä SJV:tä käyttää. Eli selvä on se, että joku voi tulla vaan sanomaan mulle, että mun ei tarvitse välittää sun mielipiteestä, koska sä oot SJV. Tämä tarkoittaa sitä, että mä oon SJV, koska mulla on hänen mielestään väärät mielipiteet, eli hän irrelevantisoi tyypin vaan sen takia, että se on sen kanssa erimielinen. Ei tämä ole mitään rationaalisuutta. Ei tämä ihminen ole valmis läpikäymään argumentteja premissejä myöten läpi. Ei nämä ihmiset ole valmiita analysoimaan luonnontieteellisiä induktiolausekkeita tai sitä, että onko ne falsifioitu tai ei. Nämä ihmiset osaa todennäköisesti edes lukea empiiristä tutkimusta. Niille annetaan tutkimus käsiä ja sanotaan, että mitä tämä metodiikka sanoo, onko siinä heikkouksia, niin niillä on sormi suussa, toinen perseessä, välillä vaihtaa paikka. Tämä tavallaan muistuttaa siitä, että mistä tämä SJV oikeasti syntyy. Kun me mietitään sitä, että miksi joku luokitellaan SJV:ksi, niin sanoisin, että joku on heidän kanssaan erimielinen. Ja tämä on sitä, että he kohtaa jonkun tyypin, joka ärsyttää heitä. Tämä on mielestäni maailman luonnollisin asia. Siis mä menen ulos, niin mua ärsyttää todella paljon erilaiset asiat. Ja joku ihminen tulee ja sitten mua ärsyttää. Ja SJV:ssä ärsyttää yleensä nimenomaan se, että siinähän on näitä kaikkia kieltoja, että ne sanoo esimerkiksi, että älä kutsu sinun tummaihoista työkaveriasi N-sanalla. Älä käytä tuota sanaa. Samanaikaisesti ärsytystä tulee siitä, että joku sun mielestä ylireagoi johonkin. Sä sanot jotain, sä ihan leikillisesti puhut hotentoteista ja sitten yhtäkkiä joku tulee huutamaan sulle. Ja tämä taas on siis sitä, että sä vaadit, että nämä ihmiset ei ole hysteerisiä, joka on siis kiertoilmaus sille, että sä haluat käytösnormin, jossa nämä ihmiset on rauhallisia, eikä suutu, eikä sano mielipidettään ääneen. Ja tämä on tavallaan just se, mikä kuvaa sitä, että mikä on tämä postmodernin marksilaisuuden ongelma, etenkin yhdistettynä tähän poliittiseen epäkorrektiuteen. Ne molemmat konseptit on semmoiset, että ne takana on järkeviä käsitteitä, mutta ne on unohdettava siinä vaiheessa, kun näistä ruvetaan puhumaan siinä nykyisessä poliittisessa ilmapiirissä. Esimerkiksi itse näen aika vahvasti siten, että nämä ateismiskeptikokommuunien sisäiset skismat on tosi tärkeitä, kun avataan tätä tematiikkaa. Sillä nimenomaan nämä ryhmäthän on ne, joiden kautta esimerkiksi Elevator Gate ja Gamergate jako mielipiteitä nimenomaan näiden ateistiskeptikoiden kesken. Eli sinne tuli selkeästi semmoinen jakolinja, missä nämä sitten eivät enää olleetkaan yhtenäinen ryhmä, vaan ne rupesivat riitelemään keskenään. Ja tämä on nimenomaan sitä aikaa ja yhteyttä, josta SJV muutti merkitystään ja yleistyy kielenkäytössä ja muuttuu pejoratiiviseksi termiksi. Itse olen nähnyt, että olen ollut koko ajan aika konsistentti siinä mielessä, että olen vetänyt asioita hirveän modernisti. Minulla on ollut esimerkiksi YK:n ihmisoikeusjulistukset edellä. Olen puhunut uskonnonvapaudesta, sananvapaudesta ja tietysti samassa yhteydessä myöskin vähemmistöjen oikeuksista. Mutta on helppo nähdä sellaisena tahona, joka näkee, että esimerkiksi sukupuolivähemmistö ja avioliittoa rajoittavat harrastaa samanlaista rajoittamista kuin mitä itse kohtasin, kun halusin olla uskonnoton yhteiskunnassa, jossa uskonnollisuus oli normi. Toisaalta sitten taas mä näen, että ne ihmiset, jotka meni toiselle puolelle tässä kismassa, on nimenomaan niitä samoja tyyppejä, jotka muistaa sen, että he on olleet he. Ja sitten heille on tullut joku vanha ajan kristitty tullut sanomaan, että älä tee näin, älä katso pornoa, älä pelaa syntisiä tietokonepelejä, etkö sinä tiedä, että mä sitten katerin johtaa saatanan palvontaan. Ja nämä on ihan samanlaisia kuin ne tyypit, jotka sanoo, että sä et saa maalata sun naamaa mustaksi kenkälankilla ja vetää semmosia punaisia huulia ja lähteä leikkimään mutiaista kaupungille. Ja nämä nähdään hirveän samanlaisena käytöksen rajoittamisena näiden parissa ja sen takia he kokee, että he on tosi koherentteja siinä, että he niin kuin vastustaa heihin kohdistuvaa tallaamista. Ja mä näen nimenomaan sen, että tämä näkökulma on nimenomaan se, että mä oon klassinen rationalisti ja hyvin moderni tyyppi, joka näkee nimenomaan tämmöisiä isoja universaaleja periaatteita. Mulle sananvapaus on yleissana, joka sovelletaan kaikissa mahdollisissa konteksteissa. Mulle on tosi tärkeää, että mun näkemykset on kautta linjan koherentteja. Eli jos mä harrastan sananvapautta, niin se sananvapaus koskee kaikkea. Myös pilkkaamista. Ja sitten taas vastapuolella on nimenomaan se, että ne on ollut itsekeskeisempi ja ajatellut vaan sitä, että noi kieltää mua ja noi sanoo, että mä en saa tehdä jotain, joka sitten on vapautta vastaan hyökkäämistä. On selkeästi tässä on se, että mun mallissa mun on joskus pakko
rajoittaa mun omaa käytöstäni, jotta mä en rajoita muiden ihmisten vapauksia. Kun taas siis, jos sä ajattelet vaan, että mua ei saa estää mitenkään, niin siinä vaiheessa sun ei tarvii rajoittaa sun omaa toimintaa millään lailla myöskään silloin, kun sä rajoitat muiden ihmisten vapauksia. Mikä tietysti johtaa siihen, että he voi toimia kaksoistandardin varassa tavallaan luontevammin, koska heillä on vaan tää tämmönen minä, ja sitten ne nimeä tämän hienosti individualismiksi. Tässä tietysti syntyy aika erilainen suhde tähän poliittiseen korrektiuteen, ja no eikö mähän dissaan poliittista korrektiutta, mutta se mun näkökulma siihen on huomattavasti erilainen kuin näille ihmisille, koska mulle se on vaan sitä, että häiritsevä ja epäkohteliaskin tulee sallia, samalla kuin vastapuolen hysteria on myöskin hyväksyttävä, kun taas muut näkee sillä lailla, että mä saan sanoa, mitä mä haluan, ja jos vastapuoli on hysteerinen, niin turpa kiinni, mua ei sensuroida. Mä itse näen, että jos joku provosoi, niin on tajuttava, että se provosoi. Ja sitten jos joku provosoituu, niin sitten sieltä tulee huonoa kommenttia. Ja sitten jos joku heittää mulle huonoa kommenttia, niin sitten mä pilkkaan niitä, jotka antaa mulle huonoa kommenttia. Ja mä tallaan näiden järjen ja uskottavuuden ja ihmisen rako. Se on ihan luontevaa se, että ne provosoituu, sitten mä provosoidun niille ja sitten provokaation maailman luonnollisia asioita. Mä itse asiassa päinvastoin näen jopa niin, että tarve tavallaan nähdä, että on poliittista korrektiutta, jos joku suuttuu jollekin, joka käyttää poliittisesti epäkorrektia kieltä, niin nämä tyypit ei ole tajunnut sanojensa sisältöä eikä vaikutusta. Toki tietysti ymmärrän, että väärinkäsityksiä voi syntyä, koska jotkut ihmiset on sen verran heikoilla älyllisillä lahjoilla varustettuja, että he on valmiita ideologisiin avioliittoihin vaikka kolmijalkaisten vuohien kanssa, jos se tyydyttää heidän tarpeensa valtaa. Tämä egocentrismi on tätä kautta tämä, mikä mun mielestä on se ero, mikä mun ja heidän välillään on. Mulla on valtava ego, mutta mä en ole sentään egocentristi. Eli toisin sanoen mä katson näitä laajoja periaatteita, ja sitten mä asetan itteni jonkinnäköisiin hierarkioihin muiden yläpuolella. Mä oon siinä mielessä elitistinen snobi. Mutta tämä ei ole egocentrinen sitä kautta, että joku ihminen on mua huonompi, vaan sitä, että se on mun kanssa eri mielinen. Ja tässä mielessä tämä universalismi on ehkä se, mikä mua kuvaa, ja sitten nimenomaan se egocentrismi on se, mikä sitten on tässä toisella puolella. Tämä tavallaan luo ymmärrystä siihen, että minkä takia jotkut on näitä ihmisiä, jotka tarvitsevat tämän SJV-termiä, miten he käyttävät sitä, missä kontekstissa he sitä käyttää, just sillä lailla, kun he sitä käyttää, ja minkä takia mä en ole kauhean vakuuttunut tästä. Mun nähdäkseni tässä on nyt nämä molemmat puolet esitetty. Sitä ei ole koristettu kauhean positiivisilla termeillä, koska mun nähdäkseni poliittinen epäkorrektius tarkoittaa just sitä, että etenkin tämmöisessä yhteydessä on täysin asiallista heittää vähän raustia väliin. Ihan se alleviivaa pointtia. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä, koska filosofisesti katsoenhan tässä skismassa ei ole mitään järkeä, koska tämä koko ajatus tästä tämmöisestä länsimaita vastaan hyökkäävästä postmodernista marksilaisuudesta on ihan pelle, koska he on tavallaan vähän niin kuin unohtaneet sen, että heidän tulisi tutustua siihen vastapuoleen. Ja jos he olisivat, niin he olisivat huomannut, että usein vasemmistolaiset löytyy tosi ankaraa kritiikkiä liberaaleja vastaan. Mulle se tietysti liberaalina ihan ilmiselvää, että mulla on jatkuvasti skismoja erinäköisten kommunistien kanssa. Ja se on tavallaan just se, että kun sä oot semmoinen liberaali, niin sä tiedät, että se kommunistiliberaali niin on vähän omituinenkin käsite just sen takia, että siellä on aika isoja filosofisia ja poliittisia erimielisyyksiä ja jopa niin kuin ylitse pääsemättömiä riitoja niiden välillä. Toisaalta postmodernit vastustaa tosi usein nimenomaan identiteettipolitiikkaa. Ja jos sä oikeasti olisit seurannut postmodernejen käymiä skismoja, niin sä tietäisit tämän kyllä. Eli postmoderni identiteettipolitiikka on omituinen käsite itsessään. Siis postmodernit itse ei kannata postmoderni identiteettipolitiikkaa, vaan se on nimenomaan se, että on tämä tämmöinen länsimainen vihollinen, josta osat on postmoderneja ja osat on modernisteja, jotka on väärää mieltä ja siksi ne on postmoderneja. Ja nämä modernit on niitä, jotka kannattaa identiteettipolitiikkaa. Ja sitten tietysti identiteettipolitiikka itsessäänkin on pitänyt heidän purkaa vielä erikseen, koska identiteettipolitiikkahan määritelmällisesti tarkoittaa sitä, että ajaa universaaleja oikeuksia ja näkyvyyttä kaikille. Ja tämä vaatii poliittisen kontekstin, jossa asioiden edistäminen näiden arvojen mukaisiksi vaatii nimenomaan se, että heikossa asemassa olevien tilannetta on parannettava. Ja ironista kyllä, jos puhutaan sorrosta ja alakulttuureista, niin se on täsmälleen se sama juttu, jolla mä puhun ateistien uskonnonvapaudesta. Millä Jordan Peterson puhuu siitä, miten joitain asioita vaiennetaan vaikka yliopistossa ja miten postmodernit rajoittaa kielenkäyttöä vaikka sukupuolirooleista tai sukupuolista.
Ja miten Alex Jones puhuu siitä, miten liberaali media sensuroi ja valehtelee ja peittelee totuutta. Nämä kaikki nojaa määritelmällisesti identiteettipolitiikkaan. Aina kun sä puhut vaikka sananvapaudesta universaalina oikeutena, jossa sitten lähdet puolustamaan sensuroituja ja sorrettuja, niin sä olet määritelmällisesti identiteettipolitiikkaa harrastava tyyppi. Ei tässä ole mitään postmodernia. Tämä on modernismin ytimessä. Ja tämä tavallaan on vaan se, että sä oot moderni jo ihan sen takia, että sä oletat, että on universaaleja arvoja. On olemassa ryhmiä, jotka on olemassa, jotka voidaan kuvata näillä ja joille voidaan antaa tämmöiset konkreettiset arvot, joilla on oikeasti joku merkitys, joiden avulla on sitten tietysti kätevä tapa myös jäsentää poliittista valtaa käytännössä. Tämä on äärimmäisen modernia. Ja se, että tätä SJV:tä käytetään, niin tässä on tavallaan haasteena se, että SJV-termiä käyttää lähinnä kaksi ihmisryhmää. Toinen heistä on juuri niin tyhmä kuin näyttää, toinen ei. Molemmat heistä on kiinnostuneempi poliittisesta vaikuttamisesta kuin totuudesta. He on iloisesti puhumassa tieteellisyydestä ja rationaalisuudesta, mutta oikeasti he on jatkuvasti skismassa akatemian ja tutkimuksen kanssa. He arvostaa tiedettä ja totuutta, mutta oikeasti he on kreationisteja, jotka on sitoneet koko uransa ja identiteettinsä esimerkiksi evoluution tai muiden luonnontieteellisten vallitsevien tutkimusohjelmien vastustamiseen. Totuudesta he puhuu koko ajan, vaikka käsittääkseni totuus alkaa siitä, että ei riitä, että keksitään termi tai nimitys, jolla sitten heitetään eri kohteisiin ja sanotaan, että tuo on nyt tätä minun termiä, vaan nimenomaan se täytyy myös sitoa jotenkin empiriaan. Ja että ilman tätä asketta syntyy vain jotain, joka ehkä kuulostaa hienolta, mutta joka on oikeasti tasoltaan heikompaa kuin esimerkiksi Amazonin viidakoissa eristyksissä eläneiden metsästä ja keräilijäheimojen Charles Chaplin imitaatiossa.